Terve taas. Lähdetään jumpalle. Pääsin tästä töitten ohjeesta nyt lähtemään hyvissä ajoin, niin hyödynnetään tilaisuus, kun päästään ajoissa reenaan. Mä käsin päästä noppaan kuin lataari, ei mitään. Nyt kyykkäillään tänään vähän pitempiä sarjoja, niin tää työ kuulla tarve tästä ennen, vähän jaksaa. Tuommoset lähti mukaan. 500 C-vitamiinia, 50 mikrogrammanen D-vitsku. Sitten tommonen lataaripurkki. Kofeiinihan on semmonen, mitä tungetaan reenilataareihin, varsinkin niinku tämmösiin halppislataareihin tosi paljon, koska se on tehokasta, se on halpaa. Eipähän siinä. Raapastaan tää kituusi ja lähetään jumpalle. Semmonen mainitsemisen arvoinen asia, mitä itse teen treenilataariin, eli mulla oli vesi täällä Seikkerissä ennakko. Yleensä mä sekoitan kotona, nyt oli loppunut, niin hain tommosen lataariin. Se mikä sen lihaspaineen oikeesti tuo, varsinkin kalorivajeessa, on se, että otetaan suolaa ennen treeniä, vähän reippaammin ja nopeita hiilaria. Eli mä otan tuossa pari banaania, vetää se ennen jumppaa ja pari grammaa suolaa. Se on semmonen, gramma kaksikin auttaa selkeästi. Mä en tiedä, onko sen enempää nyt hirveän järkevää vetää, koska se ei sekään ole hyvä sitten, että ihan älyttömästi tungetaan sitä suolaa koneeseen. Mutta terveeseen ihmiseen se suola on hyvä juttu. Älkää välttäkö sitä varsinkaan silloin, kun on kalorivajetta päällä. Toisin kuin annetaan ymmärtää monesti ehkä terveydenhuollon puolesta, niin suolahan meille hyvää, varsinkin kun hikoillaan ja reenataan. Suola vaikuttaa suoliston toimintaan, vaikuttaa lihassupistukseen, vaikuttaa kaikkeen. Se on super tärkeä ja pitäkää huoli, että jos nesteetätte hyvin varsinkin lämpöisellä, niin syökää sitä suolaa myös hyvin. Että ainakin gramma kaksi lisättyä suolaa aina lämpöisiin ruokiin sekaan ja ennen treeniä kuumalla kelillä juoman seassa. Jos jotte intrajuomaa, sinne voi heittää gramman tai useampiakin suolaa. Se on hyödyllinen, se on hyvä juttu. Nyt on lämpöt otettu kyykyssä. Koitetaan ottaa ekaa setti. Se vähän hyytyi. Ajattelin, että olisin yhden tehnyt, mutta jotenkin kun tuo hiilaria tulee sen verran vähän, niin loppuu tuo ruuti kuin seinä. Ihan ok setti tosiaan. Nyt on totuutellut vasta kyykkyä, niin tuolla kantakoron kanssa tolleen vähän niin kuin haipaarina, ettei lähdetä liikaa nojaa eteen. Ja siitä on nyt 5 vai 6 päivää, kun viimeksi kyykkäsi, että vaikka kalorivajeessa ollaan ja kunto kiristyy koko ajan, niin se lihasmuisti tuo sitä takaisin. Parhaillaan tosiaan on tehnyt tämmöseen ehkä voimannostotyyppisesti enemmän, niin semmoisen, olisinko mä 20 tehnyt saalla 60 joskus nuorempana, vähän painavempana, mutta toi on niin erilainen, tuo painaa mulla paljon enemmän, kun mä saan niinku vahvaa alaselkää niin paljon siihen käyttöön, kun tuohon, että tuo pysyy aika pystyssä, niin se käy aika paljon suoraan etureisille, mutta sitä mä nimenomaan haen, iso polvikulma ja koitetaan reidet väsyttää. Siinä oli pääsarja, otetaan toiseen tommonen pitempi. Mä oon tavallaan koittanut yhden sarjan progressiivisesti parantaa. Eli tehdään vain yksi sen takia, kun ne menee noin pitkäksi 15-20 toistoa. Ja sitten toinen, puotetaan satkuun ja otetaan mahdollisimman syviä ja mahdollisimman reidellä puristellen niin monta kuin jaksetaan. Olisiko 2-8 ollut enkä nyt. Koitetaan mitä saadaan. Thank you.
Siinä oli pikku pudotussarja. Ei vittu. Yleensä tosiaan ottaa se yhden pääsarja. Koitan tehdä 15-20. Ja sit lepoo. Ja back offi. Vähintään samat toistot täytyy nyt videolle. Pudotukseen. Otetaan seuraavaksi prässissä. Mä hirveesti jalkaprässiä en tee, koska mun mielestä on typerä liike niinku latoa levyjä, niin tehdään semmonen, jos ootte kattonut sitä FST7 tyyliä, eli haetaan semmonen semiraskas kuorma ja tehdään 7 sarjaa 30 sekunnin palautuksella. Ja se kuorma, mikä haetaan, niin se on reilusti pienempi kuin se maksimi, joku 10-15 toiston kuorma. Koitetaan rutistaa mahdollisimman paljon sitä, eli koitetaan saada semmonen keskiraskas paino painamaan mahdollisimman paljon. 30 sekkaa lepoa ja sarjan välillä pidetään jalat tuolla ylällä, ettei pääse veri kiertää sinne. Kun se tuntuu pahimmalta sarjan jälkeen, just kun tekisi mieli laskea jalat alas, niin pidetään ylällä. Mä lämpään tässä. Tää on aika raskas prässi tää. Normaalin prässi, niin on ehkä johonkin 300 reiluun noussut, kun tehdään normaalisti, niin maksimissaan varmaan 200 nyt. Koitetaan rutistella oikein, niin katsotaan miltä se tuntuu. En oo ikinä koittanut, mutta katselin, että tää voisi olla hyvä tyyli prässiin testata, niin koeajet. Eli nyt on paristaa levyissä. 7 sarjaa, 30 sekkaa lepoa, jalat aina välissä levy ylällä. 12-15 toistoa mahdollisimman kovalla, sillä hyvällä rytmikkäällä rutistelulla, ei mitään rytkytyksiä. Katsotaan mitä tuntuu jalat. En ole tosiaan ikinä ennen tehnyt, mutta ajattelin, että rassiin kokeillaan jotain muuta, koska se vetää lonkakoukista, että isolla painolla syvältä aika jumiin, niin tehdään tommosia semisyviä. Hyvä setti. Ei yhtään ollut liian vähän tossa. Niinku just tolla jakso viimeisessä vielä 12. 6 kertaa 15 ja sitten 12 viimeisessä. 30 sekkaa kellot ihan. Sen huomaa, että kun jalat pitää tuolla sarjan välillä ylällä ja otti noin pitkän pudotuksen kyykyssä, niin sillä mä kiemurtelin tossa, kun mennään alaselkä mennä niin pumppi, että mä koitan vähän kallistaa painetta kiemurtelle. Tosi hyvää semmosen rutistuksen kovan paineensa. Vähilläkin kaloreilla. Kannattaa testata. Tuo FST7 nimeltä Hani Rambodi on keksinyt sitä. Tää on vissiin puhunut tämmönen pro-valmentaja. Joskus jotain video tällä viikolla katsoo, että vanha tyyli, mutta ihan toimiva tyyli. Vähän antaa ideaa siihen, että aina ei tarvii tehdä isolla painolla noita perusliikkeitäkään. Jos ihmettelette, että teen aika pitkiä sarjoja etureisille, johtuu ihan siitä, että vuosien mittaan henkilökohtaisesti itse ainakin huomannut, että semmoiset parhaat uraat ja parhaan näköiseksi mä saan mun jalat kiristellessä, varsinkin kun tehdään niinku semiraskaalla 10-20 toistoa ja kuitenkin raskaasti sarjat, failureja ja ehkä erikoistekniikoitakin kun etureet kestää. Semmoinen paino, että se on keskiraskas ja hallitaan ja pystytään rutistamaan hyvin. Semmoinen voiman runttaaminen ei ole mun jaloille ikinä toiminut, vaikka suhteellisen hyvin jalkoihinkin voima tarttuu varsinkin tämmöisessä perusliikkeessä, mutta se ei ikinä näkynyt niinku kehityksenä. Varsinkin tälleen kiristellessä menee niin kuin jalat tosi urille ja säikeisen näköiseksi justiin. Ja uskon, että paljon tällä on tekemistä sen kanssa, kun on tehty tämmöisiä tuskallisia pitkiä sarjoja. Näytetään etureisille vielä ojennus tossa. Mä näytän siinäkin, eli otetaan restpausena täyteen 30 toistoa, kolme semmoista settiä. Mutta näytetään vaikka yksi, eli semmoinen kuorma, missä saadaan noin 15 putkea. Sitten pikkulepo ja heti jatketaan kun pystytään. 30 täyteen. Takareisia maata vedä, pumppaillaan loppuun. Treeni jos sillä osin selvä. Mä kävelen vielä matolla parikymmentä minuuttia, saadaan askeleita lisää.
illasta on vähän töitä vielä, niin en kerkeä sitten kävelee niin paljon, niin koitetaan saa se 10 000 täyteen aina päivittäin. Kaupan kautta kotiin ja syömään ja töitten pariin takaisin. Kesääkin tekee tuloa. Nyt olisi muuten tasan 13 days out semmosesta jutusta, mitä ei tehty pari vuoteen tässä pandemian aikana. Lähdetään lämpöseen. Pikkusen maistuu, voin kertoa. Suomen kevät on ollut sen verran kolea, niin lähdetään karkuun lämpöseen. Saattaa olla, että joutuu mennä bokserit jalassa terassille tekee töitä läppärille ja ottaa arskaa samalla. Se on sitä multitaskingia parhaillaan. Toi on ihan kätevä tuo sähköauton lataus tehdä silleen, että pääosin lataa noissa nopeimmissa latauspisteissä tai sitten vaikka kotoosalla. Mutta tälleen kun kaupassa käy, nytkin kävi hakemaan muutama lihapaketti ja tämmösiä tarvikkeita, kahvia, kananmunia kotia, niin samalla laittaa lataukseen, niin se kerkesi nytkin ladata semmoisen reilu 10 pinnaa. Mulla meni varmaan alle 5 minuuttia tossa, kun mä kävin, niin tavallaan täydentää sitä latausprosenttia, eikä niinkään lataa aina nollasta tai niinku ajaa tyhjäksi ja lataa täyteen. Tolleen tuo on ollut huomattavasti järkevämpi. Et kun se akusto on lämpöinen, niin jos on asiaa käy jossain, missä voi ladata niinku vaikka Lidlin pihassa, lyö latiinkin sen, niin siinä saa nopeasti semmoisen kahvipaketin hakureissullakin 50 pinnaa lisää siihen. Ja sit se ei pääse tavallaan laskeekaan se varausta, se on liikaa. En tiedä, ootteko muut semmosia, mut meikäläinen on ainakin ihan joku aurinkokenno, että jos on pimeetä, mua väsyttää, tuntuu, että ei oo virtaa. Ei liity mitenkään niinku siihen, että onko jotain kahvia juotu tai kofeiinia otettu tai paljon tulee energiaa päivässä, vaan mua vaan väsyttää se pimeys ja hämärä sää niinku synkkyys Suomessa. Heti kun on tämmönen aurinkoinen päivä, niin mulla on jotenkin paljon parempi fiilis ja jotenkin tuntuu, että se liittyy myös yhdistyy tohon niinku mielialaan myös itsellä varsinkin aika paljon, että tuntuu, että on tosi hyvä fiilis treenailla ja tehdä töitä ja kaikkea, kun aurinko paistaa. Ja siinä on oikeastaan se ajatus, minkä takia ulkomailla käyminen on itselle esimerkiksi sitten lähellä sydäntä. Pääsee reissailemaan ja voi olla lämpöisessä, niin joku siinä on vaan siinä pelkässä auringon ottamisessa ja auringossa chillailussa, että se tekee hyvää mielelle ja kropaalle. Lumeet on sulanut etupihalta vihdoinkin. Nyt meillä näkyy nurmi. Kesää tulee virallisesti. Tää on se pakollinen. Tää on se ehdoton rutiini. Aina pitää näyttää, kun tullaan kotiin joku aina moikkaa. Kaatuko sinne kaikki? Sen on lajitovereille. Tiedättekö mitä se tuijottaa? Tuolla puulatvassa on joku lintu. Mikä siellä on? Onko siellä lintu yllä? Mennäänpä sisällä. Taidanpa tehdä silleen, että menen tähän terassille vähäksi kautta arskaa. Tossakin näet 42 lämmintä tässä jo. Auringossa tai varjossa jo. Varjossa on varmaan kuin 15 nytkään. Saa nähdä mitä tässä on kesää helteellä, kun on oikeesti 30 lämpöä. Siihen leiriytyy meikäläinen nyt vähäksi aikaa. Ja jos on terapeutilla nykyäänkään, niin tää on terapeuttista, voi ottaa aurinkoa. Ulkomaillakin on niinku parasta se, että voi vaan köllötellä auringossa ja chillailla siinä. Sitten välipalasta. Tuttu ja turvallinen kananmunat, sitten kaurapuuroa, vadelmia, karamellinmakuista herraprots. Nyt on pieni säätö tehty taas omiin energiamääriin. Ihan vähän otin hiilaria pois, lisäsin rasvaa vastaavasti. Kalorit käytännössä samat. Askelmääriä on lisätty aiemmasta, mitä puhuin, niin oli semmoinen 8-9 000 vuorokaus keskiarvo. Nyt koitetaan saa 10 000 vähintään täyteen, mutta ei ainakaan hirveästi yli. Aadalle on tainnut löytyä lempipaikka meiltä kotoa. Tässä on tämmönen. Aada voi katella verhosta siitä. Aada voi katella ikkunasta. Onko tää sun lempipaikka? Tykkääkö Aada siitä? Taitaa olla mukava paikka Aadalle siinä. Tuuppa se Aada tänne. Tuu mun kanssa tänne. Pidetään semmonen halihetki. Tänään ei oo kerretty halailemaan oikein. Aadan kanssa pitää aina muistaa halailla päivittää, koska muuten on paha mieli, jos se ei oo halailla päivittää.
ja aina pusuttelee käskystä. Pussat sinne vähän pusuu ja niin. Mä aina pussailen ja sit se ehkä tykkää, kun mun pää on vähän hikinen, kun mä olin tuolla auringossa hetken aikaa. Tein kännykällä töitä ja otin vähän arskaa. Niin, nyt te aina putsaa sitten heneen siitä. Onpa puhas heneen nyt. Aadahan on ollut semmonen, varsinkin TikTokissa semmonen kaikkien suosikki, kun se osaa moikata. Moikkaappa vähän. Sen on vuff. Sen on vuff. Moikkaa vähän. Moikka taas vähän YouTubeenkin. Sen on vuff. Moikkaa vähän. Uudestaan. Sen on vuff. Sen on vuff. Niin, onpa hieno moikkaaja. Semmonen Rottweilerin moikkaaja on tää tässä. Tosi vaarallinenkin on Rottweiler, niin kuin TikTokkin on sanottu, että on vaarallinen Rottweiler. Mutta niin kuin näette, tämähän on tosi vaarallinen. Nää, muristaako vähän? Näytetään, miten vaarallisia ollaan. Muristaako vähän sinne? Murispa, oikein nyt on kyllä ollaan vihaisia nyt kaikille siellä YouTubessa. Nyt ei tykännyt YouTubesta yhtään, aina näyttäjille ei oo YouTube hyvä juttu. Niin, oi kyllä nyt ollaan vihaisia YouTubelle ja ollaan kaikille vihaisia, niin ollaan paha mieli. Niin on nyt paha mieli, että murista. Nyt lähdetään saunaan, kattokaas mitä Aada tekee. Tuliko tänne halukkaita saunaa? Haluatko sä saunaa? No meneppäs. Hyppää. Istuppa siihen, niin heitetään parit löylyt. No niin, heitetäänpäs yhdet löylyt, niin voit olla täällä. Meidän saunakoira on aina kaverina. Käykö teidän koirat saunassa? Meidän koira ei ainakaan pääse saunaan, eikä sänky. Parit kauhalliset tämmöset pienet heitetään täällä ei nyt kun 4.50 lämmintä. Aada, oisko sen aika? Tiettekö mikä tää on? Tällä lähtee nivelkivut. Kehorakentajat tietää, jos niillä on koira, millä on nivelrikko. Tää laitetaan Aadan niskaan. Tää on kartofeenia semmonen. En tiedä, onko teillä ollut koiria, jolla on nivelrikko, niin pistetään tämmönen kerran kuussa Aadan niskaläski. Siinä on banaania ja kurkkua. Onpa hyvä. Nyt sitten kohta potkaisee, niin sä oot ihan väsynyt. Mut toivottavasti tällä sitten meidän Aatami olisi vähän paremmilla nivelillä vähän aikaa. Se on ollut iso apu ainakin Aadalle. Tuolla nivelissä sillä on sitä rikkoa. Tuolla, näet sä Aade? Tuolla. Tuolla on sille. Katsoppa tuolla. Etsi nivelrikko. Missä nivelrikko? Onko se tuolla? Täällä vähän kyynärin välissä. Tuolla, kato tonne. Tuolla. Tuolla äidellä. Mutta Aada on ollut hyvä doki silti. Vähän se menee jäykäksi. Jäykäksi loppukuusta ennen mömmöjä, mutta tolla se on ollut parempi. Kannattaa käy kysyä eläinlääkäriltä, jos on nivelten kanssa ongelmaa, niin saattaa olla, että tuo voi olla apu teidänkin koiralle, jos tää sattuu ja se kipuilee. Aada on iloinen taas.